Huomenta. Hyvää huomenta kaikille. Tänään on 11. päivä joulukuuta ja enää 13 yötä jouluun. Mä ajateltiin tässä jaksossa tehdä joulukortteja, koska se nyt alkaa olla jo siinä aika, että jos haluaa joulukortit postittaa, niin... Vielä kerkiä. Eli huomenna 12. päivä niin voi postittaa vielä kortit, eli ne kerkee myös niin kuin kotimaahan ja tuonne Pohjoismaihin. Sitten 13. päivä niin vielä ikimerkillä kerkee postittaa. Eli nyt on tänä päivänä hyvä laittaa joulukortti askarteluun, niin kerkee huomenna sitten laittaa postiin ilman tätä ikimerkkiä sitten siihen lisäksi. Eli pelkällä postimerkillä käypi. Ja näytäpäs mitä meillä siinä sulla kädessä on. Joo, eli me otettiin punaista ja sinistä ja vihreitä ja valkoista kartonkia. Tämmöisiä, meillä on tämmöisiä valmiita paloja. Et toki voisi jotain vanhoja korttejakin olisi voinut tuunata. Ois voinut niin ja sitten siihen liimailla ja teippailla ja askarrella. Joo, mutta me päätettiin nyt tehdä näistä... Ihan kokonaan uudet. On, ja monihan askartelee myös näistä, niin kuin ottaa kuvan ja sitten tekee näistä niin kuin tältä netti-ikolorin kautta. Ja jotkut sitten, niin kuin, mikä se on se kamera, missä tulee suoraan se kuva? Ja se ravistetaan näin, se tulee silleen vanha-aikaisen kamera, Polaroid. Polaroid. Että semmoisellakin pystyy tekemään. Et kyllä näitä nykypäivänä voi tehdä minkälaisia joulukortteja vaan. Joo, sitten meillä on tämmöisiä, näitä täällä kyniä, tämmöisiä. Kielikyniä. Joo, mä muistan. Kun mä olin pieni, niin mulla oli tämmösiä aina paljon, eli täältä tulee tätä. Tällä voi vaikka kirjoittaa, että Kiijalle. Niin joku tervehys. Joo, niitä meillä on täällä eri värisiä. Sitten me otettiin tämmöstä teippiä monen kuvioista. Ja sitten meillä on tämmöstä liimattavaa glitteriä. Joo, en erilaista. Ja sitten meillä on ihan tämmöset tarratkin hyvää joulua. Ja sitten on tämmösiä vähän niin kuin jouluaiheisia tarroja. Ruvetaan katsomaan, minkälaisen saa. Eli mä otin tämmösen vihreän tähän alkuun. Joo. Sitten mä leikkaan tämmöisellä kuviosaksilla. Oot sä lähettänyt jo joulukortteja verran? Joo, osan lähetin jo. Joo. Kyllä kummille laitoin tulemaan. Ja... Mutta en oo niinku vielä, ystäville ajattelin viedä ihan niin, postilaatikkoon tai joo. Sitten jos näen heitä. Niin... Joo, mullakin muutaman on postittanut ja sitten ihan erikseen niin kuin sukulaisille näille, niin voin viiä sitten ihan postilaatikkoon tai sitten jos ihan näin kasvatusten antaa. Ja oon askarellut ihan itse, ostin kanssa semmoset askartelutarvikkeet ihan kaupasta, missä oli valmiiksi niinku kirjekuori ja korttipohja ja sitten ostin siihen erilaisia just tarroja ja kaikkea lisättäväksi sitten siihen. Ja miten se, onko muut jouluvalmistelut, alkaako olla? Vai... Kaikki, no semmoset jouluvalmistelut, mitkä voi tehdä jo näin aikaisin, niin onhan ne jo laitettu. Et joulukuussa ei vielä, muutaman päivän päästä joulukuusi sitten. Palkkapäivänä 15. päivä, se on aina perinteinen, 15. päivä on mulla se joulukuusi päivä. Joo. Oli se viikonloppu tai ei, mutta sitten mä oon laskenut, että se kestää se joulukuusi. Mut sitten on, no joulusiivoustakin sillä tavalla vähän on tehty, mutta mulla on koiria, niin pitää sitten imuroida vielä monneen kertaan. Ja on siis sellaiset niin kun, laitettu heti niin kun, joo, nämä jotakin tonttuja hyllyjen päälle ja tämmöiset joulukoristeet on sitten laitettu jo vähän se tunnelma ja on kynttilät ja lyhyt ja kaikki tämmönen. Antaako koirat niitten olla? Antaa nätisti. Piti aina vaan harjoitella vähän sen taas aina joka vuosi, että kun ihmetellään, että tulee tämmösiä erilaisia juttuja sinne mukaan, mutta ei ole muuten ollut ongelmia. Viime vuonna siis tein joulukuusen koristeita pipareista, niin sitten ne vähän sieltä puusta hävis. Ja mun vanhin koira oli se pahin syöjä ja sitä en olisi ikinä uskonut. Okei. Nessikoira 8V, niin en olisi uskonut, että Nessi tekee niin. Mä olisin odottanut ne nuoremmat, mutta Nessi oli pahin syömään niitä pipareita sieltä kuusesta. Ja se oli kyllä, ei saisi nauraa, kun ei totellut, mutta se oli ihan ihmeellistä, kun ei totellut. Ei ole Nessin tapaista. Mä tein tähän tämmösen punaisen kehyksen. Ja kyllä mäkin ajattelin, että Nella tai Ilo olisi syönyt ne. Niin, minäkin ajattelin, mutta ei ollut. Mut onko sulla jo joulukoristeet laitettu? No, mulla tonttuja ikkunoille ja hyllyjen päälle ja lyhtyjä laitoin. Sitten, joo. Mutta kuustakaan meillä ei vielä oo. Ei, se on vähän liian aikaista. Pitäis muistaa kastella tosi hyvin, että siitä ei kerkeä niinku kuivua, eikä havuneulat sitten tippua. Joo, ja on se kauniimpi kuin mitä myöhemmin sen laittaa. On, pysyy sitten. Mutta sitten kiva se on taas joulukuusen tuoksu sitten siellä. Se tuo sitä joulutunnelmaa. Nyt se näyttää enemmän sydämeltä. Joo, mä oon laittanut tähän jo 2 tarraa. No niin. Mä oon vähän hitaampi askattelee vain kukia. Kun mulla olisi luovuus kukkii paremmin, jos näin voi sanoa, rumasti sanottuna. On siis, sullakin kyllä on hienoja sä teet, ei siinä mitään, mutta mä tykkään niin paljon enemmän askarella kuin Veera. Niin se on mulla niin kuin etu tässä. Kyllä, se
sulla sujuu tää homma. Mun täällä pitkään miettiä, että mitähän mä tekisin. Tai että miten mä saisin, jos mulla on joku idea. Niin, että kuinka mä saan sen toteutettua, sen mun idean. Mä en mieti sitä mun ideaa, kun mä vaan teen. Sit se on onnistuu. Jes, mä laittanut tänne jo muutaman tarrankin. Mä ajattelin kokeilla tähän mun sydämeen. Mä laitan tänne siis liiman. Ja sit mä kokeilen siihen, että tarttusko tää meidän hile. Joo, kun mäkin ajattelin kanssa, johon, että liimaa. Vois laittaa sitä hilettä tonne ylös. Mä vähän laitoin nää tarrat tänne vähän liian alas, mutta tohon mahtuu kyllä kirjoittamaan sitten vaikka mitä, niin kuin, että kenelle on ja keneltä. Mites teillä? Lähetättekö te postikortteja tai käytättekö te niinku valmiita kortteja vai teettekö te tälleen itse niin kuin Mäkiän kanssa? Saatteko paljon joulukortteja postista? Vai sitten on ollut se, että pystyy lähettämään se joulukortin sieltä netin kautta? Että sinne se kuvaa ja sitten se niinku lähetetään. Ei niinku konkreettisesti, ei postin kautta lähetetä, vaan sen nettipostin kautta niin sanotusti. Mä oon joka vuosi aina saanut. Hyvän näköinen. Pysy. Mäkin sitten laitan vähän liimaa ja glitteriä. Muutamat joulukortit tulee ja kyllä mä aina lähetän. Tuleeko teille joulukortteja? Joo, kyllä tulee. Mä oon vähän välillä vähän huono. Mä sitten havahdun tälleen viime tipassa, että ai niin, ne joulukortit pitäisi lähettääkin. Mutta tänä vuonna mä oon ollut ihan ajoissa liikenteessä. On mitä väriä sä haluat? Just sitä samaa väristä. Noniin. Ja joulukortti tulee niin aikaisin jo myyntiin, niin sitten ei hirmu aikaisin halua lähettää sitä joulukorttia. Ei. Sitä aina unohtuu. Katsotaan, tuleeko tästä semmonen, mitä mä ajattelin. Hui. Täältä meinas tulla tätä. No, mä pääsin vähän tuonne niinku tommonen lumivuoren tonne ylös. Pystyykö sillä, niin se on noin paksua toi glitterikeeli sitten. Joo, mutta kyllä tällä nyt voisi varmaan kirjoittaa tuohon niinku ehkä isosti jonkun nimen, että kenelle ajattelisin, mutta ehkä tällä ei. No en tiedä, saisiko hyvää jouluakin toivotuksen. Mutta tämän kuivumisessa voi kestää sitten hetki. Niin, se pitää sitten poistaa. Että heti tätä ei voi pakata minnekään. Ei, ja sitten voihan niitä laittaa ilman kirjekuorta. Joo. Mäkin laitan täältä tämmösen hyvää joulua tavan. On pakko vähän taittaa noin, kun toi mani vähän. Iloiset joulutervehdykset. Joo, mä laitoin kanssa semmosen tonne yläkulmaan. Joo, laitetaan toi sieltä tonne. Tän ton tohon. Ja mä voin tässä tehdä toisenkin joulukortin, kun mulla jäi tää punainen. On, eli tänään nyt kun on kuivuu, voi laittaa tänään jo postiin tai sitten viedä tuota huomenna ja sitten 13. päivä sillä ikimerkillä. Eli me ei olla toisaalta Veeran kanssa olla edes vielä myöhässä, että sitten ne kerkee tosi hyvin joulualla perille. Joulukortit. Sulla on hieno se auto siellä. Laitetaan vielä poro, sitten tää on valmis. Tää on mun joulukortti. Sitten mä voin tohon, laitan tuon poron tohon, niin sitten mä voin tohon väliin kirjoittaa, että kelle se on. Joo. Aivan mahtavaa, kun olit meidän joulukorttivideossa mukana. Me jatkellaan täällä Veeran kanssa näistä korttien tekemistä. Ja tekin kerkeätte nyt lähteä kauppaan sitten hakemaan vielä joulukortteja, jos ette ole vielä kerännyt tehdä ja lähettää. Ja muistakaa myös ostaa ne postimerkitkin samalla. Kyllä, mutta saa ne myös, jos menee ihan vaikka sinne postiin. Niin siinäkin ostettua ne. Kyllä, jos unohtuu nyt, niin. Ei sen puolesta hätää. Mut hei, katsotaan taas mitä kivaa huomenna on joulukalenterissa sitten. Moikka, moi!